Ja se oli kappale nimeltä Katson blondi poveen ja vieraana niin studiossa on nyt tällä kertaa Lenita Airisto ja Jasmin Mäntylä. Mitä ei. Jasmin pidit kappaleesta? Musta tuntuu, että sulla on muna väärässä puntissa. Älä vittu, sähän sä sanoit just, mun nimittäin kiristää aika mukavasti. Ja älä sinä ole siellä senkin juontaja, mitä meitä naisia solvaamaan. Tässä on ihan hirveät vaatteet ja sekainen tukka. Painu helvettiin. Lenita, hei, itelläs on valkoiset urheilusukat. Kuule, sinäkin Akka voit painua perkillä ajalle sinne kännissä, missä haluat. Älä vittu, mulla on isommat kannut kuin sulla.